niin, ja hei taas kaikille, se on Kuutiukkeli jälleen täällä. Tänään tosiaan ollaan Minecraftissa. Mulla on tänään täällä vähän yksinkertaisempi tutoriaali. Elikkä mä näytän, mitenkä tehdään saa ne suihkulähde, jonka saa kiskettyä pois ja päältä ja päällä. Elikkä siitä, että tuleeko sieltä vettä vai ei. Tää on oikeastaan tosi yksinkertainen. Moni varmaan osaakin tehdä tämän, mutta kaikki ei kuitenkaan kaikkea osaa, niin mä näytän tämänkin. Mä teen nyt tämän kokoisen suihkulähteen. 3, 12 leveästä, 1 ja 3. Voitte ihan itse määrittää sen koon, mutta kuitenkin tähän keskelle. Laitetaan yksi palikka tähän keskelle. Tää siis ei saa olla kahdella jaollinen tää tänne leveys, koska muutenhan me ei saada keskellä yhtä palikkaa. No jos se on, niin voihan sitten tehdä niinkin, että laittaa 4 tälleen, jos se on silleen. Jos se menee keskelle silleen paremmin, mutta kuitenkin mä teen tälleen. Ja näin se kannattaa tehdä. Kaikki ei välttämättä tiennyt, että jos te laitatte dispenseriin, laitatte vesiämpärin. Ja sitten aktivoitte sen. Niin se tyhjentää ne vedet täältä ämpäristä tuohon päälle ja sieltä alkaa tulla vettä. Saa muutettua tosta, että tehdään näin. Me tarvitaan uusi vesiämpärikin sinne. Näin. Elikkä tosiaan me pystytään napilla aktivoimaan toi, ja sitten sieltä tulee vettä. Ja sit, jos me aktivoidaan se uudelleen, niin se ottaa sen veden siitä pois. No, meidän pitää tänne alle tehdä tällainen restone, jolla me aktivoidaan toi. Ja tähän kannattaa laittaa yksi palikka tämän dispenserin ja maan väliin. Me saadaan helposti tohon tortsi, joka sitten aktivoi ton. Ja redstone voi sammuttaa sitä tortsia ja jää nyt. Mä onnistuin rikkomaan sen tortsin tuolla vedellä. Ei mene ihan putki. Elikkä. Taas toi tuolta vielä pois, laitan nyt toi tohon, tosta kuuluu ääni, se aktivoituu taas. Täältä voidaan ihan helposti vaan revetetään tää redstone tohon tortsiin. Laitan sitä tänne ulkopuolelle vaikka. Ihan sinne, ihan minne vaan minne te haluatte sen napin, niin vedätte ton redstone. Mä nyt laitan sen vaikka tohon. Sitten kun me painetaan, kuulostaa ton naksahduksen. Se aktivoituu. Ja tän voi tästä peittää ihan näin helposti. Tonne sitten vaan toi vesi. Ja nyt meillä on tässä nappi, josta me saadaan toi pois päältä. Ja päällä. Näin. Se ei oo sen vaikeampi. Tää on tosi yksinkertainen, että jos haluatte tehdä suihkulähteitä ja jotain tällaista tehdä sinne, että voi sammuttaa ja ottaa pois päältä, niin näin helppoa se on. Toivottavasti jollekin on tästä hyötyä. Ja juu, kannattaa kommentoida mitä mieleen tulee ja mielellään jatkaa ja kaikkea muuta. Joka tapauksessa mä oon Kuutiukkeli ja ei siitä sen enempää tällä kertaa, että se on morjes.